Ai, kortit jakautuu kotona. No, itse asiassa joo, kyllä Kirsi on niinku paneutunut tuohon lajiin enemmän, sillä on enemmän ollut aikaa pelatakin ja näin poispäin. Kyllä mä itse kans dikkailen pelata ja kyllä mä myönnän sen, että Kirsillä varmaan se on ehkä parempi pelaa kuitenkin kuin mä meistä, mutta kotona niin kyllä se varmaan taitaa sillä se aina se parempi käsi olla kyllä sielläkin. No, me ollaan nyt uutta levyä taas työstämässä Private Linen kanssa, että syyskuussa tehtiin semmonen Eurooppa rundi eka kertaa pääesiintyjänä oltiin nyt niin kuin Saksa, Itävalta ja Sveitsi käytiin läpi ja se oli erittäin onnistunut. Nyt oikeastaan sen jälkeen ollaan uutta levyä työstetty. Et edellistä on aikaa nimittäin jo 2 vuotta, että olisi pikkuhiljaa uusi lätty pitäisi saada aikaiseksi, mutta muakin on paljon työllistää nuo muut studioduunit, että mä teen paljon muille bändeille studiotöitä ja se vie sitten omaa aikansa, mutta eiköhän se kohta taas. No mä ajattelin, että mä olisin tuonne Hybrid Childrenin Jasselle antanut, kun se on aika rahaton mies, niin kuin monet rockkarit, mutta mä en tiedä, onko se kauhean, voiko sille antaa, niin voi olla hyvinkin, että sitten mä kohdistan jollekin lapsille, eli joku Pelastakaa lapset ry voisi olla aika hyvä kohde kuitenkin. Itelläkin lapsia on, niin ymmärrän heidän huolet.